Meidän toimituksen aamupalaverissa vuoden 2018 lopulla puhuttiin lyhyt videosovellus TikTokista. Mä otin siinä puheenvuoron ja sanoin kovaan ääneen, että siis tää TikTokhan on vaan tällainen ohimenevä villitys. Sille käy ihan samalla lailla kuin sille Musical.lylle ja Vainille. Se hiipuu koht pois. Sanokaa mun sanoneen. Vuosi myöhemmin mä jouduin syömään noi sanat ja siitä tää video kertoo. Nykyisin TikTok on monille teistä varmaan jo aika tuttu. Te olette kuullut sovelluksen suosiosta ja varmaan nuorten suomalaistenkin käsittämättömistä seuraajamääristä siellä ja tämän kaiken vaikutuksesta popkulttuuriin. Itelleni ei ollut tullut mieleenkään alkaa tehdä sinne mitään sisältöä, kunnes yksi päivä mun tuottajalla oli uusi idea, että se olisi mun mielestä aika hyvä idea, jos sä kokeilisit vähän tätä TikTokkaamista, se sanoi. Ja sen idea oli, että tehdään sellainen video, missä minä yritän tulla kuuluisaksi TikTokissa. Mulla on kuitenkin vaan 2 viikkoa aikaa mun joululomaan, joten katsotaan, että onnistunko mä tässä haasteessa ennen sitä. Ihan ensimmäiseksi mun pitää tietysti ladata se sovellus. Täällä sovelluskaupan arvioissa joku Werneri varoittaa, että varautukaa, että teille voidaan lähettää kriittisiä kommentteja. Niin kiitos varoituksesta. Mä tiesin vaan, että TikTok perustuu siihen, että niitä lyhyitä videoita voi höystää sieltä sovelluksesta löytyvillä musiikki- ja äänipätkillä, jotka on vapaasti käytössä. Minkä mä oon taas lupautunut, kun hän mä tanssin melkein ikinä, niin mä voisin tehdä jotain tällaista. Ainoa mun tuttu ton sovelluksen käyttäjä oli mun työkaveri Jesse, joka on Tubessa TikTokissa nimellä Mauton. Jessellä on TikTokissakin jo 10 000 seuraa, joten mä halusin silti vinkkejä. You got a moment. Kerro vaan. Mä katsot, sulla aika paljon noita TikTok-seuraajia jo nyt, niin mitä pitää tehdä, jos haluat tulee famiksi TikTokissa? Mulla ei ole kuin 2 viikkoa aikaa. No, kato, trendaavia soundei, pöllinne. Ei, original content on kyllä se way to go. Minkä tyylistä kontenttia sen pitäisi olla? Samaistuttavaa. Samaistuttavuus on vaan se niin kuin tärkeä juttu. Tai sille, että se näyttää visuaalisesti siistiltä. Eli jos tilanne on nyt se, että mä en osaa tanssia, mä en oikein ymmärrä, mikä järki on pelkästään huulisynkkaamisessa, niin jäljelle jää, että tehdään jotain arkipäivän huumoristouhuja. Lopulta mä päädyin tekemään pienen sketsin siitä, miten mun mielestä pojista tulee armeijan käytyä oudon huolellisia siivoamaan. Mä kuvasin sen 15 sekunnin videon, käytin sovelluksessa sillä hetkellä suosittua Eminemin biisiä ja julkaisin sen. Oho. Nyt joku on jo tykännyt siitä videosta. Mahtavaa. Ja mulla on kaksi seuraajaa jo. Mä jäisin muuten varmaan kyttäämään noita lukuja, mutta mulla on tänään työpaikan pikkujoulut, niin pitää mennä sinne. Joten jatketaan huomenna. Mä menin siis sinne juhliin. Siellä oli kivaa, mun työkaveri Jaakko serenaadas mulle karaokessa. Sitten mä tulin kotiin nukkumaan. Mä otin aamulla katsoen, että paljon on saanut katsojia tää inttisiivoamisvideo. Niin niitä on yli 100 000 tullut ton yön aikana. Mä en voi ymmärtää, että miten, kun mulla ei ollut yhtään seuraajaa, kun mä laitoin tän tänne. Jostain syystä se oli kuitenkin päätynyt monen katsottavaksi sovelluksen For You-sivulle, jonka käyttäjä usein ensimmäisenä näkee avatessaan se sovelluksen. Tää kokemus oli joka tapauksessa aika kutkuttava. Mun kaverit hämmästeli tätä menestystä ja jonkin verran seuraajakin alkoi satelemaan. Nyt on itsenäisyyspäivä, niin mä teen siitä mun tokan videon. Tää trendaa tollanen ääniklippi, niin mä käytän sitä ja sit katsotaan, mitä tapahtuu. Mitä tapahtuu seuraavaksi? Ja siinähän kävi niin, että se toinenkin video alkoi heti kerätä niitä katsojia. Mä en käsitä, mikä taika siinäkin mukaan oli, mutta tykkäyksiä tuli melkein samaa tahtiin sen ensimmäisen videon kanssa. Mun tuttavat lähetti mulle kuvan kaappauksia siitä, että siellä se sun video taas on For You-sivulla. Mä en tiedä, oliks mä nyt sit matkalla TikTok-tähdeksi. Nyt kun katsoo, että jos ilmeisesti 100 000 ihmistä on kattonut, kun mä yritän olla jotenkin hauska, niin se on samaa aikaa jotenkin imartelevaa, mutta sit myös tosi pelottavaa. Siis se, mitä mä oon tähän mennessä tehnyt, on se, että mä oon vaan ottanut jonkun trendaavan ääniklipin, mitä muutkin siellä käyttää, niin sit vaan versioinut sitä, että ei siinä mun mielestä ole mitään hirveän luovaa ollut vielä tässä kohtaa.
Myöhemmin, kun mä katoin aikani kuluksi yhtä mun suosikkielokuvista, Goodfellasia. Ja mulle tuli mieleen, että mitä jos mä käyttäisin sen kuuluisaa alkumonologin pätkää ja tekisin sunnuntai-aamulle sen krapularuoka-aiheisen videon. Tällä mä voisin jatkaa mun menestystä, mutta omilla ehdoillani ja käyttää jotain niin kuin itselleni merkityksellistä soundia. As far back as I can remember, I always wanted to be a gangster. Mä olin kuitenkin niin pahasti äkkimenestykseni sokaisema, ettei mä osannut arvata, että olin menossa täysillä päin seinää. Niin, mä heräsin viikonloppuna aikaisin aamulla ja laitoin sen krapulapizza-videon Goodfellas äänillä. Ja sitten mä jatkoin unia. Ja sitten siitä joidenkin tuntien jälkeen, kun mä heräsin, niin juuri kukaan ei ollut kattonut sitä videoa. Että vaan noin 100 ihmistä. Siinä oli vaan joku parikymmentä tykkäystä. Ja mä olin varautunut siihen, että sitä katsoo taas joku 100 000 ihmistä. Mä kokeilin kuitenkin uudestaan. Ja taas uudestaan. Mut mikään ei toiminut. Sen alun innon jälkeen mulle tuli 3 hutia. Ja kohta tästä haasteesta oli kulunut jo melkein puolet. Nyt mä sain kommentin tähän yhteen videoon, että funny not, laugh didn't. Se sovelluskaapa Werneri oli oikeassa. Mut kelatkaa miten kamalaa se on, että viikko sitten mä en edes halunnut tuota sovellusta. Mut jo nyt mä oon sitonut mun niinku, oman arvon tunnon siihen niin vahvasti, että mua masentaa, että mä en enää onnistu siinä. Ja mä vaan mietin, että miten mä saisin taas ne niinku, 100 000 katseluit. Mä edelleen ihmettelen, että miten näistä nuorista käyttäjistä on yhtäkkiä tullut näin valmiita laittamaan itsensä yleisön ja kritiikin eteen. Mä oon aiemmin puhunut näistä samoista teemoista sosiaalipsykologian tohtori Suvi Uskin kanssa, joten mä soitin hänelle uudestaan. Niin tosi nuoret tyypit tuolla on valmiit esiintyä sellaisilla tavoilla, jotka mulle oli ton ikäisenä sellaiset, ne ei olisi tullut kysymykseenkään. Onko ihmisiä nykyään jotakin parempi itsetunto kuin silloin, kun mä olin koulussa? No voi toki olla, että itsetuntokin liittyy asiaan. Mutta ehkä lähtisin katsoa sitä sillä tavalla, että se TikTok itse asiassa rohkaisee ihmisiä lähteä tosi matalalla kynnyksellä tekemään erilaisia vaikka tanssillisia juttuja tai musajuttuja. Ja sitten toisaalta, niin ehkä just vaikka nämä Fortnitein mukana tulleet tanssit, flossaukset ja sun muut, niin on myös madaltunut sitä kynnystä, että poikienkin on helpompi olla silleen tosi tanssillisia tyyppejä ja näin, sitä kautta myös ilmaista itsensä myös sen TikTokissa matalammalla kynnyksellä. Tämän lisäksi mua tietysti mietityttää kaikki tästä sovelluksesta kirjoitetut uutiset. Esim. Yhdysvalloissa tutkitaan, että lähettääkö toi kiinalaisomisteinen sovellus käyttäjistä paljastavia tietoja Kiinaan. Ja sitten toinen juttu on se, että sensuroidaanko siinä palvelus Kiinalle epämieluisaa sisältöä, niin kuin vaikka mainintoja uigurivähemmistöedustajien sulkemisesta vankileireille. Mun haastetta oli kuitenkin vielä jäljellä, joten oli vaan jatkettava. Ton suvantovaiheen jälkeen mä sain aikaan 2 uutta hittiä. Ja ensimmäinen oli sellainen rockihenkinen tarina siitä, miten mä opin nuolemaan mun omaa kyynärpäätä. Ja toinen kertoi päiväysvanhasta maidosta ja sen juomisesta. Mä jatkoin hommia. Ja kävi niin, että myös kertomus siitä, kun mä viilsin oman sormeeni, niin se sai myös paljon katsojia. Osa jutuista toimi. Suurin osa ei, enkä mä osannut yhtään sanoa, että minkä takia. Kaikkeen tähän kulu kuitenkin hirveästi aikaa ja vaivaa, ja hittivideotkin tuntui elävän vaan ihan pienen hetken. Mä luulen, että mulla menee jotenkin hyvin, kun mulla on yli 1000 tilaajaa jo nyt, mutta kun selaa tätä pääfiidiä, tätä For You-sivua, niin täältä löytyy koko ajan uusia tyyppejä, joita mä en ole aiemmin nähnyt, joilla on tuhansia tilaajia. Ja ihan sairaasti hittivideoita, suomalaisia nuoria ihmisiä. Eli mä en ollutkaan mitenkään spesiaali, vaikka mulla oli ne pari hittiä, vaan täältä löytyy koko ajan ihan sairaan seurattuja tyyppejä. Näin paljon mä sain tämän haasteen aikana sit lopulta seuraajia. Musta ei siis tullut kuuluisaa, ainakaan TikTokin standardeilla. Kuvataiteilija Andy Warhol sanoi, että tulevaisuudessa jokainen on maailman kuulu 15 minuutin ajan. Ehkä nyt se tulevaisuus on täällä, mutta kyse onkin sekunneista. Ja nyt mä oon käyttänyt päiviä elämästäni tällaisen pikkukivan katoavan viihteen tekemiseen. Ja kun mä tossa mietin, että miksi mä edes suostuin kokeilemaan tätä, niin ehkä mä vaan salaa halusinkin sitä. Mä himoitsin tietää, että mitä jos mä onnistuisinkin. Mä tuskin lopetan ihan kokonaan noiden TikTok-videoiden tekemistä. Mutta ehkä mä voisin
samalla alkaa askarella jotain vähän pysyvämpää. Kiitos kuitenkin, kun katsoit. Sellainen. Kyllä. Mitäs seuraavaksi?